Mitäs te nyt noin helposti kuulette? Jos nyt tulet ihan kunnolla potaan. Niin kuin minä tällä hetkellä peilaan ihan totaalisesti jumalauta. Ei! No niin just. Imelaseri. Joo. Ja mitäs täällä on? Oo arkku. I wonder what's inside. Mulla on lisäajuksia. Hei. Miksi mä... Oi, mitä helvettä? Jotain helppoa. Jos me ens pörr. Tää olis niin rasittavaa vetä ilman spörriä. Minkäs se on spörri, mä raiskatan ihan totaalisesti. Räl! Ahaa. Sisters. Onko ne muuten nyt lohikäärmeä, joten muni täällä oli ympärissä? No tähän kummaa, kyllä verta tulee silmistä. Voi. Oh, täällä on vielä kakkonen kömiä hänä. Oh yeah. Ja täällä me hakattiin Igorit. Mennä se ei vaan. Ja ottaa enut takas. Joo, tällä nyt on ihan mieluinen. Eiks täällä ollu se yks mun? Hei, ne on kuoriutunut. Jes. Minä. Kuka siellä? Ah. Sakamoto. Glad to see you're all right. I'm the only one here, and thank you. After we left for the sand zone, the rest of us hurried to secure a means of escape. That's when Missouri showed up. So you got taken off with her. And I haven't seen the professor. No, man, neither. I gather the doctor was able to obtain the seeds. Oh. No, I'm not blaming you. The doctor's victory was assured from the moment he got his hands on the ground, really. It's only a matter of time before his army of wild mimics is complete. After that, I fear not even you could stop him. Way along. We have no choice but flee. I figured we might be able to escape if only we had a sky dragon. That's why I came here. And now my dragon has hatched. Navy here, Alexander. Pakko lähtee. Haista paska! Mä en lähde karkuun. Or where might return the mimicus to their natural state. You could destroy the island's core. If you did that, however, the island would most likely crumble. A dangerous choice, no? No, go pass a move. Well, either way, we don't even know where the core is. If you'd like to give it a try, I can wait. But remember, if the situation grows dire, I may have to leave you behind. Joo. Käyn nyt muutama asia, vai ettei ihan varmuudeksi kuitenkin. Outer wall. Oinko nyt jo jypi? No ikä. Joo, me savan karkeossa helvetti hei. Minä en. I am a man. Täällä tulee olla vielä kivempää. Voi perse. Ahaa. Mitä huijausta? Tollasia se voi olla. Mennään. Mikäs täällä? Oho! Clock room. Open that, see that. Niku Mario Counter. Tästä ei oo mitään hyötyä. Kyllä. Mä olen kunnon haastaja.
sitten hyppäätte. Älä sinä ole se ympärätkin pallo. Älä pudota. Tässä vaan on niin upeasti ihmisiä, että ei voi mitään. Kuukin näkyy oikein hienosti taustia. Mennäkin se pois. Sitten mennään vaan matkaa. Jatketaan. Ei kuolla. Mistä sä tulit? Huijaa taas. X. Yllättäen taas kerran. Joo, on se kyllä näköjään vähän parempi. Ehkä ampu suoraan on tommonen laaseri. Jos ampuu vaan tulee yhtä panosta. Ei, päästiin taas. Torhaus. Moi. Mikä sulle tuli? Mä en mä sun tapaa. I'm a human, just good. Magic me turn into a mimic, I'm a human. What is this? You're not one of those killer robots. Well, you scared the pants off me, something out like that. You wouldn't be that saver, would you? No, mikä pelastaa minä nyt? Joo, saivata. Otan sut tänne. Höntis saksalainen. Ei muu mitä saksalaisi vasta. Yeah, cave story channel. Di di di. More.